Niin tää on vaan kyllä nähdä. Ai Tommi ottaa vielä. Vieläkään. Ei, ai sinä otas pois. Ei vittu. Ei. No niin, niin mä sen mä kyllä yhtään luota mitään. En mä aikaan, koska mä näen tää niin luota. Tuolla me nähdään. Vallu. Mitä tähän saa valoa? Valo on helvetin hyvää. Kyllä syö laittaa. Eli siis tuolla nenää, on semmoinen kuin tekilvassa viime. Joo, joo. Eli eipä suolla nenää, että nää sikurat silmää. Joo, ei se ole nää viime. Joo, ihan oikeesti. Joo. Tästä näkyy ihan hyvin. Joo, täällä on sinä kohteen. Kato on tää vittu. Sitten on helvetin. Oota. Kolme. Taas. Varmoa. Seuraavaksi sää tietää. Tää jatkuu vielä hetken päästä tää homma. Ai vittu! Ai vittu musta! Ai vittu muuten sattuu.